Avoimen varhaiskasvatuksen kohtaamispaikka on kaikille lapsiperheille tarkoitettu yhteinen tila, jonne on helppo ja mukava tulla. Avoimen kohtaamispaikan toiminta on tarkoitettu alle kouluikäisille lapsille ja heitä kotona hoitaville vanhemmille tai hoitajille. Jokainen kohtaamispaikkamme on erilainen, asuitpa missä tahansa, olet tervetullut. Tule mukaan avoimeen toimintaan ja tutustumaan lapsesi kanssa muihin perheisiin. Tarjoamme vapaata leikkiä ja seurustelua sekä luovaa toimintaa lapsien ja vanhempien kiinnostuksen mukaisesti. Vanhemmilla on mahdollisuus saada tukea ja keskustella kasvatuksesta, lapsen kehityksestä ja lapsiperheen arjesta. Saat helposti apua erilaiseen arjen asioihin sekä perheeseen ja kasvatukseen liittyviin kysymyksiin. Lapset osallistuvat avoimen kohtaamispaikan toimintaan yhdessä vanhempiensa tai muun läheisen kanssa. Toiminnassamme korostuu osallisuus ja yhteisöllisyys huoltajien toiveet huomioiden. Avoimessa kohtaamispaikassa on tarjolla monipuolista pedagogisesti ohjattua toimintaa. Kohtaamispaikassa eletään arkea yhdessä leikkien, laulaen, keskustellen yhteisistä iloista ja suruista, toisiamme tukien ja kaikkia arvostaen. Tervetuloa kanssamme rakentamaan hyvää arkea perheille. Avoin kohtaamispaikka on auki arkisin pääsääntöisesti kello 9–16. Toimintaa ei järjestetä iltaisin, arkipyhinä eikä viikonloppuisin. Toiminta on maksutonta eikä ennakkoilmoittautumista tarvita. Kohtaamispaikassa voi tavata Vantaan kaupungin monipuolisten lapsiperheiden palveluiden lisäksi järjestöjen työntekijöitä sekä vapaaehtoisia. Osassa avoimista kohtaamispaikoista järjestetään Vantaan varhaiskasvatuksen kerhotoimintaa 2,5–5-vuotiaille lapsille 2 tai 3 kertaa viikossa. Kerhoon haetaan sähköisen palvelun varhaiskasvatushakemuksella. Sinua varten yhdessä. Yhteisöllisyys, avoimuus, yhdenvertaisuus ja osallisuus.